Meillä on tällä viikolla teemana vapaa-aika ja harrastukset. Mitä sä harrastat? Onko sulla joku harrastus siellä sun kotipaikalla, jota sä nyt jo harrastat? Tai haluaisitko sä harrastaa jotakin? Jos sulla on joku kysymys vapaa-ajasta ja harrastuksista tai suomen kielestä, semmonen asia, joka liittyy vapaa-aikaan ja harrastukseen, niin tässä videon alla on puhelinnumero. Sä voit WhatsAppilla lähettää sun kysymyksen tähän puhelinnumeron, joka on tässä videon alla. Sä voit lähettää sun kysymyksen viestinä, sä voit tekstata sen, tai sä voit lähettää pienen videon, jossa sä esität sun kysymyksen. Niin sit ensi viikolla viimeistään me vastataan sun kysymykseen jossakin videossa. Lähetä tähän numeroon sun kysymys, niin me yritetään vastata parhaalla mahdollisella tavalla sun kysymykseen. Kiitos paljon kysymyksistä jo etukäteen.